jatkuu. Saarinen ristikulmaan. Niku. Jälleen Niku tulee sulavasti ja näyttävästi paineen alta pois kiekollisena. Ja pelaa kiekon maaliin! Melkoinen soolomaali nähdään Jyväskylässä ja sen esittää 20-vuotias Sami Niku omasta kulmauksesta koko kentän läpi. Ensin paineen alta pois, sen jälkeen viedään Ilkka Mikkola kahville ja lurikus Aito Kallion suojusten vierestä sisään. 5 minuuttia ennen varsinaisen peliä ja päätöstä. Niku kuljetus lähti jo paljon kauempaa. Hän kiersi oman maalin, pääsi paineen alta pois ja tällainen on ottelun avausmaali pelin loppuhetkillä. Sami Niku todella näyttävällä osumalla kauden 5. maali ja samassa nuorella puolustajalla täyttyy 20 pisteen rajapyykki ja hieman helpon näköisesti uppoaa Aito Kallion taakse. Tämän saulun päätteeksi maalitekijänä numero 8, Sami Niku! Aika harvoin koko kentän sooloja.